Niin, yhteiskuntahistoria on tämmöinen, hetkinen, katsotaanpas, view, present, voi pitää tämmöisenä niin kuin siltatieteenä tai väliinputoajatieteenä vähän niin kuin näkökulmasta riippuen yhteiskuntatieteen ja humanististen tieteiden välillä. Eli kyse on siis ainakin tälle organisatorisesta näkökulmasta oppiaineesta, jota opetetaan Helsingin yliopistossa valtiotieteellisessä tiedekunnassa. Ja tämän yhteiskuntahistorian alla on kaksi oppiainetta, poliittinen historia ja talous-sosiaalihistoria, joista edustan itse tätä jälkimmäistä. Eli mä oon talous- ja sosiaalihistorian tohtoriopiskelija ja tutkimusaiheeni käsittelee tutkimusetiikkaa, tutkimuseettistä itsesääntelyä ja vähän myös avointa tiedettä. Ja Tiina ja Antti Herliinin säätiön apurahan turvin tätä työtä olen nyt tässä tehnyt kohta vuoden verran. Mä nopeasti käytän tässä tämmöisen pienen tilaisuuden vähän mainostaa muutakin toimintaan ja liittyen tähän aihepiiriin. Eli mä oon Open Knowledge Finland ry:n avoimen tieteen työryhmän tämmöinen kuorihenkilö, eräänlainen tämmöinen työryhmä. Kannustan kaikkia liittymään yhdistyksen jäseniksi, se ei maksa mitään ja siitä saa paljon. Ja sitten toinen mainospala, olen myös tämmöisen data-asioiden kansalliskomitean sihteeri. Tämä kyseinen komitea on uusi toimija ja sen tarkoitus olisi toimia suomalaisen tiedeyhteisön ja kansainvälisten tutkimusdata-asioiden organisaatioiden välisenä linkkinä. Tämä kansalliskomitea järjestää nyt kohta 15.2. keskustelutilaisuuden tuolla Helsingissä kansallisarkiston tiloissa, ja siitä löytyy lisätietoa tämän kansalliskomitean kotisivuilta fcrd.fi. Siellä on muun muassa kansainvälisen tiedeneuvoston IKSUn datakomitean johtaja kuultavana, haastateltavana. Ja sitten olen työskennellyt myös tässä ATT-hankkeessa ja tieteellisten seuraajavaltuuskunnassa kolmessa eri neuvottelukunnassa. Tämä on vähän tämmöinen sidonnaisuusilmoitus nyt avoimen tieteen hengessä samalla. Mutta tosiaan edellinen puhuja puhui niin kuin tieteenalan näkökulmasta ja tämmöisestä vielä niin kuin avoimen tieteen näkökulmasta, hyvin edistyksellisen tieteenalan näkökulmasta, niin mä sitten taas edustan tässä vaan itseäni. Niin kuin tämä mun esitys on nyt niin kuin katsaus oikeastaan mun omaan tutkimukseen ja siinä vastaan tulleisiin pohdintoihin ja mikä osin kertoo myös siitä, että yhteiskuntahistorian ala ei ole vielä niin kuin sillä tavalla avoimen tieteen keskusteluissa mukana eikä varsinkaan siellä aallonharjalla, että siitä voisi niin kuin tällaista vastaavaa katsausta avoimista käytänteistä antaa, kun tämä edellinen oli. Mutta ensiksi vähän mun omia pohdintoja siitä, että miksi avoimuus. No, tutkimusetiikka on siis tutkimusaiheeni ja tässäkin nojaan tähän tutkimuseettisen neuvottelukunnan määritelmään hyvästä tieteellisestä käytännöstä. Mä oon tässä poiminut muutamia pointteja tästä neuvottelukunnan HTK-ohjeesta, johon käytännössä koko suomalainen tutkiva yhteisö on sitoutunut niin kuin organisaatioiden kautta. Niin siellä vaikka ei suoraan avoimesta tieteestä puhuta sillä käsitteellä, niin kuitenkin avoimuus tämmöisen tieteellisen toiminnan luonteeseen olennaisesti kuuluvana siellä esiintyy. Sitten minulla on jonkun verran tässä nyt englanniksi tekstiä tässä esityksessä siksi, että täällä on niinku otteita aikaisemmista esityksistä, mitä on pitänyt eri areenoilla ja sitten myös mun blogista, ja tämä on tässä nyt lainaus mun blogista, yhdestä blogipostauksesta, jossa pohdin näitä avoimuuden hyötyjä. On näyttöä siitä, että avoin tiede ja erityisesti avoimet julkaisut, niin niillä on vaikutusta, ne kerää sitaatteja paljon enemmän kuin, keskimäärin enemmän kuin tämmöiset NS-suljetut julkaisut. Sitten tässä on nyt historiallisesti kiinnostava vaihe käynnissä, että nyt on mahdollista päästä vaikuttamaan näihin tähän
tieteen tulevaisuuteen ja muotoutumassa oleviin käytänteisiin. On erittäin elävä tämmöinen avoimen tieteen tutkijayhteisö sekä Suomessa että maailmanlaajuisesti, johon pääsee helposti sisään. Ja täällä on myös urahyötyjä, toki haittojakin saattaa olla. Esimerkiksi eilen uutisoitiin, että kun Helsingin yliopisto nyt karsii henkilöstöään, niin yhtenä periaatteena on tämmöinen menestys ja mitä mittareita siinä sitten käytetään, niin saattaa olla, että esimerkiksi UFO-luokitukset ja impact factorit siinä sitten painaa, toivottavasti eivät liikaa. Ja sit on tämä, mikä mä oon jotenkin kokenut hyvin miellyttäväksi ja vapauttavaksi tässä niin kuin avoimen tieteen tekemisessä, että se on ok epäonnistua ja kertoa siitä, että se on sillä tavalla niin kuin jotenkin salliva yhteisö ja maailma. Ja sitten tietysti ainakin yhteiskuntatieteilijän näkökulmasta niin ehkä niin kuin liikkuvuus akatemian ja muun maailman välillä on suurempaa kuin jollain muilla aloilla. Että mäkin olen tehnyt tiedehallinnossa uraa ennen kuin ryhdyin nyt tekemään väitöskirjaa, että hyvin on mahdollista, että en toimi tutkijana loppuelämään, niin että mä samalla nyt sitten rakennan tätä kuuluisaa henkilöbrändiä tai paljon puhuttua henkilöbrändiä tässä. Miten mä itse olen lähestynyt sitten käytännössä oman tutkimuksen kannalta tätä avoimuutta? Tässä oli tämmöinen hieno animaatio, tietämättä, niin olen tehnyt tämmöisen. Eli tämä on nyt täällä on varmaan paljon hallinnossa toimivia ihmisiä. Tämä ei ole neuvo teille, vaan tutkijoille, että ei kannata liikaa keskittyä näihin tämmöisiin muotisanoihin ja miettiä, että miten mun tutkimus nyt on runtattavissa sitten vaikka johonkin tämmöiseen open data-määritelmiin, koska mä itse sitä jotenkin yritin ja tuskastuin, että eihän tämä nyt niin kuin mun tämmöinen laadullinen humanistis-yhteiskuntatieteellinen tutkimus, niin eihän se sovi niin kuin tähän lainkaan. Mitä data ylipäätään tarkoittaa mun tapauksessa, niin mä päätin niin kuin unohtaa nämä ja sen sijaan yrittää tehdä vaan mahdollisimman hyvää tutkimusta, johon mun määritelmän mukaan kuuluu se avoimuus. Ja niinpä omaksuin tämmöisen asenteen, missä niin kuin mulla se niin kuin lähtöoletus on, että kaikki on avointa, mikä ei tietysti tarkoita sitä, että mä niin kuin vaan oksentaisin asioita niin kuin verkkoon kritiikittömästi, pohtimatta, epäeettisesti, vaan että mä niin kuin joka kohdassa perustelen itselleni, että miksi tämä ei olisi avointa. Ja mä oon huomannut, että se niin kuin toimii hyvin ja jotenkin vapauttaa omia resursseja. Ja tässä on lainaus tämmöisestä, milloin se nyt olikaan, viime syksynä olin pitämässä yhden työpajan tästä avoimen tutkimusprosessin suunnittelusta erässä toisessa ATT-koulutuksessa, ja sitä varten avasin silloin tämmöisen avoimen muistion, hackpadin, johon pyysin näitä tässä Open Knowledge Finland avoin tiede yhteisössä kuuluvia ihmisiä niin kuin kontribuoimaan siitä, että mitä kaikkea on niin kuin avoimen tutkimusprosessin suunnittelu, ja siihen tosiaan tuli OKF:n puheenjohtajalta Antti Poikolalta tämmöinen kommentti, että itselleen voi opettaa open by default -toimintatapaa, eli että lähtökohtaisesti laittaa asioita avoimeksi, ja siitä se jotenkin mullakin alkoi sitten niin kuin rullaamaan se ajatus, ja päädyin tähän avoimuusoletuksena asenteeseen. Tässä on, varmaan saatte nämä diat myöhemmin, niin tuossa on linkki siihen padiin, missä on, no mä voin vaikka näyttää, että mitä siihen koostettiin, että mitä kaikkea voi jakaa, mitä eri etappeja ja askelia siinä tutkimuksen aikana voi jakaa. Pohdittiin näitä erilaisia asioita. Et jos tätä alkaisi tällä tavalla niin kuin ajattelemaan just sen niin kuin closed by default -asenteen kautta, niin onhan se niin kuin valtavan uuvuttavaa niin kuin miettiä, että mitä kaikkea mä voin avata. Mutta kun se miettii, että mitä kaikkea mä joudun olemaan avaamatta, niin se jotenkin helpottaa sitä huomattavasti sitä prosessia. Jaha, nyt se hyppäsi noin.
Sitten olen määritellyt itselleni myös tämmöisen avoimuuslupauksen tai Open Pledgein, johon mä sain idean tuossa semmoisesta Open Con-konferenssista, johon osallistuin syksyllä, joka on tämän globaalin avoimen yhteisön tämmöinen keskeinen tapahtuma. Ja siellä yksi tutkija, tämmöinen Erin McKiernan, esitteli oman avoimuuslupauksensa, ja hän on muistaakseni neurotieteilijä, niin se oli hyvin erityyppinen kuin mikä tämä mun nyt on, mutta se toimi tässä inspiraationa, ja tässä nyt keskeisenä on just tämä avoimuusoletus asetuksena, mutta sitten mä halusin nostaa tähän myös tämmöisiä tutkimuseettisiä asioita, että en ole avoin tutkimuskohteiden yksityisyyden kustannuksella esimerkiksi. Ja sitten vähän tämmöisiä yksityiskohtaisempia niin kuin kantoja. Esimerkiksi mä en halua julkaista tämmöisissä hybridilehdissä, eli sellaisissa lehdissä, joissa voi maksua vastaan julkaista Open Access-artikkeli, mutta sitten samalla nämä lehdet myös kerää tämmöisiä tilausmaksuja, eli puhutaan tämmöistä niin kuin double dipping-ilmiöstä. Eli tulevat entistä kalliimmiksi yhteiskunnalle ja tiedeyhteisölle tämmöiset hybridilehdet. Mutta sitten vielä niin kuin nyt tarkemmin näihin mun tutkimuksen avaamisen tapoihin ja siihen liittyviin pohdintoihin. Eli tässä on nyt tämmöinen lyhyt kuvaus tästä mun tutkimuskysymyksestä, ja siinä on niin kuin kolme kärkeä on se, että miten tämmöinen hyvää tieteellistä käytäntöä koskevat määrittelyt ja ohjeistukset on syntynyt, ja tässä tarkastelen erityisesti tätä tutkimuseettistä neuvottelukuntaa Suomessa sen vuonna 1992 alkaneesta taipaleen niin kuin koko matkalta, ja tietysti tämä HTK, niin kutsuttu HTK, eli hyvä tieteellinen käytäntö ja sen loukkausepäilyjen käsitteleminen Suomessa. Toivottavasti tämä meni oikein. Sitten miten hyvin tämä ohjeistus ja siihen liittyvä tämä loukkausepäilyjen tutkintaprosessi on toiminut ja tukenut tutkimusetiikkaa Suomessa. Ja sitten niin kuin kolmas näkökulma on tämmöinen avoimia tutkimushankkeita tarkasteleva case study. Mulla on siinä kolme keissiä. Ja aineistot ovat moninaiset. Yksi keskeinen lähde on tietysti tämä tutkimuseettisen neuvottelukunnan arkistot. Sitten mä kerään haastatteludataa sekä englanniksi että suomeksi, sekä sellaista dataa, jota mun on tarkoitus käyttää niin kuin tunnisteellisena, eli niin, että ihmiset esiintyvät omalla nimellään, ja sitten tämmöistä niin kuin anonyymiä dataa liittyen esimerkiksi niin kuin tutkimusvilppiin liittyviin kokemuksiin. Ja sitten näitä tutkimuseettisiä ohjeistuksia ja lausuntoja tämän HTK-ohjeen lisäksi, niin muutamia kansainvälisiä ohjeistuksia. Ja sitten näiden avointen tutkimushankkeiden osalta myös tämmöistä blogiaineistoa ja muuta verkossa avoimesti julkaistua aineistoa. No sitä kyselytutkimuspuoli, tätä mä nyt tässä just parhaillaan pohdin, pitäisikö mun rajata se pois tästä, mutta mahdollisesti sellaisenkin toteutan jossain mittakaavassa, ja sitten tämä kaatoluokka muu mikä, eli kaiken näköistä matskua. No tässä on muutama kuva nyt tästä mun, mä olen laatinut itselleni tämmöisen avoimuussuunnitelman, jossa mä pohdin sekä niitä niin kuin sisältöjä että sitten alustoja ja väyliä sen tutkimuksen avaamiselle, ja mä niin kuin tunnistin tässä tämän mun tutkimusaiheen osalta niin kuin kolme tämmöistä avoimuuden tasoa, että on niin kuin sellaista sisältöä, jota mä voin niin kuin avata suoraan, sitten on sellaista, mitä mä voin avata viiveellä, esimerkiksi tutkimussuunnitelma, jossa on jotain niin kuin hypoteeseja, tämmöisiä ennakkokäsityksiä siitä, että minkälaisia ne tulokset on, niin jos mä avaisin sen nyt heti ennen kuin mä oon kerännyt sen mun haastatteludatan, niin silloinhan riskinä on, että se vaikuttaa siihen, minkälaista se haastatteludata sitten on, koska oletettavasti ihmiset, kun heidät kutsutaan haastateltavaksi, niin he ovat kiinnostuneita siitä, että mikä tämä tutkimus on, ja mahdollisesti sitten löytävät tiensä näiden aineistojen äärelle, ja sitten se vaikuttaa heidän käsityksiinsä siitä haastattelun aiheena olevasta asiasta. Ja sitten on sellaisia sisältöjä, joita ei voi ehkä avata lainkaan tai sitten hyvin rajoitetusti.
Ja tässä on tämmöinen kuva, missä mä oon pohtinut näitä kanavia. Ja suunnittelunkin voi avata. Google Docs on yksi semmoinen palvelu, jota mä oon käyttänyt paljon. Eli siellä kun tuottaa erilaisia dokumentteja, niitä on helppo sitten jakaa muiden kanssa. Ja mä oon tehnyt itselleni muun muassa aineistonhallintasuunnitelman, avoimuussuunnitelman. Sitten mun tutkimus on käynyt läpi eettisen ennakkoarvioinnin Helsingin yliopistossa. Ja sitten on tämmöisessä ihmistieteellisessä tutkimuksessahan tämä tietoinen suostumus on yksi aivan avainkäsite. Ja se on just se, mitä tässä eettisessä ennakkoarvioinnissa erityisesti tarkasteltiin. Tutkittavien pitää tiedottaa riittävästi ja selkeästi siitä, mikä on se tutkimuksen tarkoitus ja miten sitä sitten heiltä kerättyä dataa käytetään. Ja sitten siihen liittyy myös tämä suostumuslomake, jonka sisällön mä näytän tuossa vähän myöhemmin. Mutta tosiaan yhteiskuntahistoria ja historiatieteet eivät ole mitään edelläkävijöitä tässä avoimuudessa, että on niin kuin paljon tehtävää vielä ihan perus niin kuin aineistonhallintakysymysten osalta. Suuri osa aineistoista on esimerkiksi näistä tutkimuseettisen neuvottelukunnan aineistoista, mä käytän, vaikka ne on ehkä born digital, ne on tietokoneella tuotettuja, mutta sitten se jossain vaiheessa se on katkennut se niin kuin yhteys. Bitteihin on tulostettu paperille, luovutettu kansallisarkistoon. Et sitä on niinku vaikea lähteä sitten ruveta avaamaan sellaista aineistoa. Se on niinku toki teoriassa tai käytännössäkin avointa siis sikäli, että sinne arkistoon voi kuka tahansa mennä tarkastelemaan sitä materiaalia, mutta se ei ehkä ihan kaikkia avoimuuden määritelmiä täytä kyllä paperi. Paperinen arkisto, että kun ne on niin erityyppisiä nämä keskustelut sitten eri tieteen aloilla ja historiatieteessä tosiaan vielä tämä niin kuin digitaaliseen muotoon saattaminen saatika sitten, että se olisi verkossa avoimesti saatavilla, niin siinä on vielä matkaa. Mutta tosiaan nyt tällä hetkellä mua pohdituttaa kovasti tämä haastatteluaineistojen arkistoiminen ja jakaminen. Ja mä sen riippuen toki siitä, että mitä nämä haastateltavat haluaa ja mihin he ovat valmiita suostumaan, niin haluaisin jakaa tätä mun haastatteluaineistoa edelleen käytettäväksi, koska varsinkin tämän avoimia tutkimushankkeita koskevan aineisto-osuuden osalta mä näkisin, että se on niin kuin erittäin ajankohtaista, relevanttia, kiinnostavaa aineistoa hyvin monenlaisten tutkimuskysymysten tarpeisiin. Mutta tällä hetkellä, niin kuin tässä jo aikaisemmin tänään, tässä yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston edustajan puheenvuoroissa on käynyt ilmi, niin se on hyvin ongelmallista silloin, kun tämä aineisto on tunnisteellista. Ja mä viittaan tässä tämmöiseen hyödylliseen julkaisuun, jota suosittelin kaikille resurssiksi, tämmöinen ihmistieteellisen tutkimusaineistojen jatkokäyttö ja tietosuoja, joka on Helsingin yliopiston oikeustieteellisen tiedekunnan julkaisu, ja se on saatavilla myös PDF-muodossa verkosta, niin siinä tämmöinen Antti Ketolan artikkeli on mulle toiminut niin kuin tärkeänä tietolähteenä näissä kysymyksissä, niin mulla on siitä tässä vähän lainauksia, mä pahoittelen, että nämä diat ovat vähän tämmöisiä kuivia ja tekstipitoisia, mutta nämä asiat on niin monimutkaisia, ja mä en ole todellakaan mikään oikeustieteen asiantuntija, että mä niin kuin koen, että mä tarvitsen vähän kättä pidempää tässä suhteessa, ja edelleenkin niin kuin yritän hahmottaa itselleni tätä tilannetta. Mutta siis niin kuin ilmeisesti nykytilanteen ja tulkintojen, monien tahojen tulkintojen mukaan on niin, että mä en voi pyytää mun haastateltavia antamaan, tai voin toki pyytää, voin pyytää heitä antamaan semmoisen suostumuksen, että tämän mun tutkimuksen jälkeen heidän haastatteluihinsa perustuva
perustuva data olisi käytettävissä nimeämättömiin tutkimustarkoituksiin, mutta että jos he tämän suostumuksen antavat, niin se ei ole niin kuin pätevä, sillä ei ole mitään arvoa. Mä oon käynyt tästä jo vähän keskusteluja Arja Kuula Luumin kanssa, ja tässä on lainauksia hänen mulle antamastaan sähköpostivastauksesta, jossa hän viittaa tähän tietosuojavaltuutetun linjaukseen, että tunnisteellisten tutkimusaineistojen osalta tunnisteinen dataa voi käyttää vain etukäteen yksilöityihin tarkoituksiin, mutta sitten tämmöinen joku pykälä saattaisi mahdollistaa sen tekstimuotoisen tallentamisen ja jakamisen, jos se tulkitaan tämmöisen kirjallisen ilmaisun piiriin kuuluvaksi, mutta tämä jättää edelleen niin kuin auki sen kysymyksen, että voiko sitä alkuperäistä tallennetta, sitä äänitettä tallettaa ja jakaa, koska tällä hetkellä näyttää siltä, että mä en ole niin kuin kaikilta osin sitä litteroimassa sitä aineistoa, koska tämä ohjelmisto, jota käytän tämän datan käsittelyä, tämmöinen Atlas-ti, niin se mahdollistaa tämän äänitiedoston koodaamisen ja käsittelyn. Niin pitääkö mun nyt sitten litteroida se aineisto vain sen takia, että mä voisin jakaa sitä. Toki mä sen sitten teen, jos näin on, mutta tämä ei niin kuin hirveästi kannusta tutkijoita välttämättä avoimuuteen, jos se niin kuin edellyttää ekstra työtä. No tässä on, mitä on tunnisteellinen data. Nämä voi olla, että nämä on monille teistä muista niin kuin itsestäänselviä ja tuttuja asioita, mutta mä oon joutunut näitä niin kuin itselleni rautalangasta vääntämään ja kaivamaan näitä määritelmiä, ja vieläkään en ole mitenkään, vieläkään ne ei niin kuin tunnu mitenkään kirkkailta. En tiedä, onko semmoinen olotila edes mahdollinen. No tämä Antti Ketola tässä artikkelissa on kuitenkin sitten päätyy siihen, että laajan suostumuksen kategorinen kieltäminen on paternalistista ja siirtää tietosuojalainsäädännön suojan kohteen yksilöstä persoonattomaan tietoon. Ja nyt mä vaan luen tätä ääneen, mutta kuitenkin lopputuloksena on, että laaja suostumus olisi mahdollista antaa, kun se ei yksittäistapauksessa arvioituna loukkaa tutkittavan yksityisyyden suojan. No mikä tämmöisen tulkinnan arvo sitten on versus tietosuojavaltuutetun kanta? Kauhean vaikea sanoa niin kuin tälle pienenä jatko-opiskelijana isossa koneistossa. Tässä on tämä mun suostumuslomake, jonka mä oon nyt muotoillut tällä tavalla sitten, että mä oon kirjoittanut tähän, että tämä materiaali voitaisiin tallettaa ja arkistoida tämmöisiin sähköisiin datasäilytyspaikkoihin, jotka täyttää riittävän tietosuojatason, kuten kielipankki, yhteiskuntatieteellinen arkisto ja sitten Zenodo, jonka olen lisännyt siihen. Siltä varalta se on siis CERNin ylläpitämä palvelu, joka ei ole arkisto sillä tavalla, että siinä ei ole niin kuin tämmöistä kuratointipalvelua niin kuin näissä kielipankissa ja yhteiskuntatieteellisessä arkistossa, että sinne voi niin kuin tutkija tallettaa oman aineistonsa, mutta se on kaikki sitten tutkijan vastuulla, kaikki laatukysymykset ja tällaiset. Jos mä en pysty tätä mun aineistoa tallettamaan näihin kotimaisiin palveluntarjoajiin, niin sitten mä käännyn ehkä tämän kansainvälisen version puoleen, joka on, tai kansainvälisen palvelun puoleen, joka olisi mun mielestä niin kuin huonoin näistä vaihtoehdoista ja olisi hyvin valitettavaa, jos mä en voisi tätä mun dataa Suomessa arkistoida, mutta tällaista on nyt niin kuin tällä hetkellä pohtimassa. Ja sitten niin kuin raivostuttavaksi tämän tilanteen mun mielestä tekee se, että niin kuin samaan aikaan toisaalla tässä Open Knowledge-yhteisössä pohditaan dataan liittyviä kysymyksiä eri näkökulmista, ja yksi tuttava sitten siellä tässä joitakin päiviä sitten oli katsonut näitä Windows 10 käyttöjärjestelmän käyttöehtoja tarkemmin ja havaitsi, että siellä on oletuksena päällä tällainen keylogger-toiminto, jolla käyttäjän kaikki kirjoitus
tallentuu ja lähetetään tänne tämän palvelun tarjoajan pilvipalveluun mahdollisesti ja varmaan todennäköisesti Euroopan ulkopuolelle. Ja kuten kaikki, jotka on ikinä mitään käyttöehtoja hyväksynyt, niin niitähän klikkaillaan aivan niin kuin lukematta niitä laisinkaan. Ainakin itse toimin lähes aina näin, koska ne on erittäin niin kuin pitkäveteistä puisevaa tekstiä. Eli niin kuin tämmöinen tietoinen suostumus on aika kaukana siitä tilanteesta. Mutta tietosuojavaltuutetun mukaan tähän tilanteeseen ei liity mitään ongelmaa, koska Windows 10 ja siihen liittyvien verkkopalvelujen toimesta tapahtuva käyttäjän henkilötietojen käsittely perustuu käyttäjän kanssa solmittuun sopimukseen, eli käyttäjän hyväksymiin käyttöehtoihin. No, miksi tämä on mahdollista silloin, kun osapuolina on kansalainen ja tämmöinen suuri monikansallinen yhtiö, mutta ei silloin, kun osapuolina on kansalainen ja tutkija, niin tämä menee yli mun ymmärryksen. Voi olla, että tämä perustuu joihinkin minulle tuntemattomiin lakipykäliin, mutta ainakaan niin kuin mun oikeustajua tämä käytäntö ja tilanne ei vastaa. No, mutta meidän ei tässä nyt tarvitse näitä ongelmia ratkaista, mutta oli miten oli, niin tästä voidaan vetää semmoinen johtopäätös, että tutkija tarvitsee apua ja tukea tässä tutkimusprosessinsa avaamisessa. Ja mä toivoisin, että johtopäätös ei olisi se, että no sitten tämä avoimen tieteen keskustelut ei vaan koske tiettyjä tutkimusaloja. Että ei se niinkään voi olla, että kyllä näihin niin kuin jotain vastauksia täytyy löytyä. Tässä mä oon koonnut tähän yhteenvedon sillä ajatuksella, että tässä niin kuin osaajakoulutuksessa käsittääkseni on päämääränä niin kuin kouluttaa kouluttajia, niin mitä mun mielestä niin kuin tutkija tarvii, mitkä on ne kipukohdat, missä tarvitaan apua. Niin tämmöiset nyt ainakin tuli mieleen varmasti tätä listaa on mahdollista täydentää niin kuin ad infinitum, mutta tutkimusetiikka, aineistonhallinta, oikeudelliset kysymykset, sitten viestintä. Tuohon viestintään voisi oikeastaan lisätä tämän julkaisemisen, että siinä on tosi paljon tieteenalakohtaisia käytäntöjä ja varmaan just yksi syy, että miksi ihmistieteiden aloilla, humanistisella aloilla, yhteiskuntatieteessä tämä avoin tiede on hankala asia, on myös se, että se niin paljon on keskittynyt tähän saakka tähän open access-julkaisemiseen, joka erityisesti niin kuin niissä keskusteluissa puhutaan artikkeleista, ja sitten taas ihmistieteissä usein tämä julkaiseminen on monografioita tai artikkelikokoelmia, että mitä se esimerkiksi niin kuin avoin julkaiseminen sit tarkoittaa kunkin kohdalla. Mä itse aion julkaista tai tehdä niin kuin artikkeliväitöskirjan, mutta jos mä haluaisin tehdä niin kuin avointa tutkimusta ja julkaista monografian, niin miten se sitten käytännössä menisi, niin siitä en osaa sanoa, mutta että apua tarvitaan ja yhteystietoni löytyvät. Tästä mulla on, mä twiittailen suht aktiivisesti. Ja yksi tämmöinen keskeinen tämän tutkimuksen avaamisen ja avoimuuden ja tutkimusetiikan pohdintojen areena mulle on mun oma blogi, joka löytyy osoitteesta thehonestbrokerblog.org. Hyvä, kiitos. Kysymyksiä? Varaudutaan hyvin kysymyksiin. Tässä tuli paljon semmoista asiaa, mikä meillä tuolla tietoarkistossa aiheuttaa ihan jatkuvaa päänvaivaa tällä hetkellä juuri näiden tulkintojen kanssa siitä, mikä on tutkittavien suostumuksen merkitys. Ja me ollaan varmaan kysytetty, Anna-Leena taisi itse asiassa kysyä, että eikö se voitaisiin ajatella, että perustuslakikin sanoo, että meillä on oikeus itsestämme määrätä, niin mitä varten sitten tietosuoja kävelee sen yli siinä vaiheessa, kun olen sanonut, että sanottavaa niin saa käyttää kaikilla mahdollisilla foorumeilla, tapahtuuko sitten mitä tahansa. Se on mun mielestä hyvä kysymys ja toivoisin, että siihen saadaan parempia vastauksia kuin mitä nyt sinulla tai meillä on ollut esittää tällä hetkellä. Mutta tässä voisi sanoa, että siinä kun sosiaalisessa mediassa usein koululaisille kerrotaan, että miettikää ennen kuin julkaisette ja miettikää, miksi tämä pitäisi olla julkista, niin avoimesti tietysti menee niin kuin toisinpäin, että mieti ensin, miksi se ei olisi julkista. Toki se niin kun on toivottavaa, että se pohdinta tapahtuu ennen sitä julkaisemisen niin kun, aktia. Että siihen en tietysti kannusta ketään, että niin kun ensin julkaisemaan vaan, ja sitten miettimään, vaan että se on vaan se, niin kun sen ajatusprosessin suunta, pikemmin kuin sen toiminnan suunta.
kuulostaa hyvältä ohjelta sekin. Kysymyksiä etänä tai tästä läheltä löytyy. Joo, kiitos Heidi. Mun nimi on Iina Kohonen ja mä edustan tutkimuseettistä neuvottelukuntaa ja tiedon julkistamisen neuvottelukuntaa täällä. Tämä on tosi tärkeä ja kiinnostava hanke ja mä olen juuri aloittanut itse tämmöisessä TENKin ja TJNK on yhteisessä hankkeessa, jossa ruvetaan muun muassa valmistelemaan ohjeistusta tekijyyteen ja julkaisemiseen liittyen. Ja nyt mä ehdottaisinkin tai tarjoaisin, että haluaisitko sä ottaa tämän ohjeistuksen tekemisen yhdeksi sun tutkimusaiheeksi, kun sulla oli siellä, että sä oot tutkinut näitä, miten ohjeistuksia on tehty, niin mä voisin kutsua sut mukaan tähän prosessiin, jos haluat tehdä tutkimusta, että miten se tapahtuu siinä tilanteessa, kun se tapahtuu, se ohjeistuksen tekeminen, niin olisi tosi kiva, jos tulisit mukaan siihen. Ja sitten mulla on ihan kysymyskin, jotenkin mulle semmoinen pieni yksityiskohta, kun sä sanoit, että tähän on tehty eettinen ennakkoarviointi tähän sun tutkimukseen, niin miksi? Joo, tämä ei niin kuin täytä niitä eettisen ennakkoarvioinnin vaadittavuuden edellytyksiä. Tai siis se eettinen ennakkoarviointi perustuu tutkimuseettisen neuvottelukunnan ohjeistukseen ja siellä on niin kuin määritelty ne, niin että on semmoisia tietyn tyyppisiä tutkimusasetelmia, joissa niin kuin pitää tehdä se eettinen ennakkoarviointi. Esimerkiksi jos niin kuin aihe on sensitiivinen, koskee alaikäisiä lapsia tai muuten semmoisia niin kuin herkkiä aiheita, joissa voidaan ajatella, että siihen tutkimukseen osallistumisesta aiheutuu haittaa tai on riskinä, että aiheutuu haittaa näille mukana olijoille, niin tässähän ei suoraan sellaista ole, mutta mä pohdin tätä silloin ohjaajani Erika Löfströmin kanssa, joka on siis yliopistopedagogiikan dosentti Helsingin yliopistossa ja nykyään myös tutkimuseettisen neuvottelukunnan jäsen ja sitten Helsingin yliopiston tämän ihmistieteellisen ennakkoarvioinnin komitean, mä en taas muista sitä niin kuin oikeaa ja virallista muotoa, tämä maailma vilisee, niin kuin tämä tiedeyhteisö, niin vaikeita ja monimutkaisia nimiä, että ne ei niin kuin monen vuodenkaan perehtymisen jälkeen pysy päässä. Mutta joka tapauksessa mulla oli niinku tämmöistä asiantuntevaa ohjausta tässä ja pohdittiin sitä pyöriteltiin niinku, ja välillä oltiin sitä mieltä, että no ehkä tässä ei tarvita ja sitten kuitenkin loppujen lopuksi tultiin siihen tulokseen, että eipä siitä haittaakaan ole, että siellähän niinku ohjeessa sanotaan, että tämmöisen eettisen ennakkoarvioin voi myös pyytää tämmöisten niinku omien tutkimuseettisten pohdintojen tueksi ja sitten ajateltiin, että kun tämä on nyt vähän tämmöistä niin kuin pioneerityötä, tämä avoin tutkimusprosessi, niin se olisi ihan hyvä pyytää se lausunto. Ja se oli sillä tavalla niin kuin hyödyllinen prosessi, että siinä joutui niin kuin todella itse vastaamaan semmoisiin hyvin niin kuin spesifeihinkin kysymyksiin siitä sen oman tutkimuksen eettisyyden kannalta, että se oli vaan just niin kuin ikään vähän niin kuin varmuuden vuoksi. Ja olen tyytyväinen, että se tehtiin. Kyllä se oli hyödyllinen asia. Joo, kiitos. Mä jatkan vielä vähän, en oikeastaan kysymystä, vaan kommenttina. Tämä on tosi kiinnostava tämä sun aihe. Mun oma taustani on taide. Mä oon taiteen tohtori ja tästä tutkimusasetelmasta tulee mieleen myös taiteellinen tutkimus, koska sä jollain tavalla performoit siinä sun, kun sä teet sitä tutkimusta, niin sitä sun aihetta. Ja se on kyllä tosi kiinnostavaa, että odotan ilolla tämän valmistumista. Kiitos. Kiitos. Joo, tarkoitus olisi sitten, kun tästä koostetaan se väitöskirja ja kirjoitetaan yhteenvetoa, niin myös reflektoida tätä niin kuin prosessia ja miten tämmöinen avoin ote sopii tämän tyyppiseen tutkimukseen, miten hyvin mä onnistuin siinä, että mitkä oli ne niin kuin haasteet ja ongelmakohdat ja onnistumiset. Että tässä on myös tämmöinen metataso. Ja siitä ohjeistuksesta, mitä sanoit, niin erittäin mielelläni osallistun kyllä siihen pohdintaan ja tarjoan niin kuin omaa kokemustani siihen, että ilman muuta olen mukana. Mä olisin halunnut kysyä semmoista asiaa, että miten sä oot jatkaa sitä sen asian selvittämistä, että saat sä niin kuin tallentaa sen datan
täällä Suomessa? Miten sä oot alun perin suunnittelu, että onko sulla jotain siihen suunnitelmaa vai mietit sä vielä? Vai? No mä varmaan vielä jatkan keskusteluja Kielipankin ja yhteiskuntatieteellisen arkiston edustajien kanssa, mutta mä pahoin pelkään, että yhteiskuntatieteellinen arkisto on poissuljettu jo sen takia, että tämä äänitallenteiden arkistoiminen ei ole mahdollista, että sitten Kielipankki olisi se, jos se tosiaan tämä tunnisteellisuus ei ole niin kuin siellä ylitse pääsemätön ongelma. Et se riippuu varmaan näiden niin kuin arkistojen kannoista, että sitten jos he eivät niin kuin ota mun aineistoa vastaan siinä muodossa, kun mä niin kuin toivoisin, niin sitten mä laitan sen sitten Zenodoon. Toki on mahdollista, että sitten siinä niin kuin rinnalla arkistoin sitten anonymisoituna tai pseudonymisoituna sitten näihin kotimaisiin arkistoihin, mutta se vaan tuntuu niin kovin keinotekoiselta, kun ne esimerkiksi tässä case studyssa, joka koskee näitä avoimia tutkimushankkeita, niin ne on niin kuin äärimmäisen tunnistettavia ne ihmiset, kun on tutkimushanke, jossa on niin kuin kaksi henkilöä, jotka sen on käynnistänyt, ja sitten mä haastattelen niitä molempia, niin jos sieltä otetaan ne nimet pois, niin se on edelleen täysin selvästi tunnistettavia. Tai sitten mä aion haastatella tutkimuseettisen neuvottelukunnan eri toimijoita, niin jos mä puhun vaikka Tenkin puheenjohtajasta vuodelta 2008, niin siinä on niin kuin vain yksi henkilö, joka se voi olla. Että mikä, niin, se tuntuu hyvin niin kuin kafkamaiselta, että sit sieltä poistettaisiin niitä henkilöiden nimiä, varsinkin kun kyse ei ole millään tavalla sensitiivisestä datasta tai ainakin voisi olettaa näin, että kun ihmiset puhuu niin kuin työroolistaan tämmöisen niin kuin viranomaistoimintaan rinnastuvassa toiminnassa, joka on niin kuin luonteeltaan julkista lähtökohtaisesti, niin se olisi hassua, että he ei voisi puhua siitä niin kuin omalla nimellään. Niin. Mä sitten vielä vähän jatkaa. Eli tavallaan tämä nyt on aika merkittävä este sitten tutkimuksen tekemiselle, niin pitäisikö tämmöisiä asioita sitten nostaa niin kuin esille, että on tämmöisiä lainsäädännöllisiä vai onko ne sitten lain tulkintaan liittyviä kysymyksiä, mitkä niin kuin tavallaan niin kuin estää tutkimusta, että pitäisikö näihin pyrkiä sitten jotenkin hakemaan niin kuin muutoksia, että pitäisikö jotenkin? Kyllä, mun mielestä niin kuin ehdottomasti mä näkisin, että tämä on niin kuin merkittävä este erityisesti niin kuin historiatieteiden avoimuuden kannalta, niin kuin sillä tavalla, kun nyt avoin tiede sitten määritellään. Se toki voidaan määritellä hyvin, hyvin monella tavalla, mutta mä näkisin, että se on niin kuin meiltä häviää paljon niin kuin yhteistä kulttuuriperintöä, jos tämmöistä aineistoa ei voida tallettaa ja saada niin kuin jatkokäyttöön. Ja se erityisesti niin kuin historian tutkimuksen näkökulmasta tuntuu niin absurdilta, koska niin kuin niin kuin kautta aikojen historia niin kuin perustuu tämän tyyppiseen aineistoon ja nyt tutkitaan niin kuin uniikkeja historiallisia tapahtumia, joissa se niin kuin konteksti on erittäin olennainen, että keitä ne henkilöt on ollut ja niin kun ne häivyttää niin kuin tällaiset tiedot, niin siitä tulee niin kuin monesta aineistosta historiatutkimuksen näkökulmasta niin kuin käyttökelvotonta. Et mun mielestä on iso kysymys. Tämä on totta, että nyt tällä hetkellä tutkimuksen kannalta tietosuojan tiukka tulkinta on nyt iso este avoimuudelle. Mutta että kannattaa pitää mielessä, että nyt on tulossa tämä uusi EU:n tietosuoja-asetus ja se tullaan implementoimaan Suomeen, kun se on asetus, niin siitä se voidaan jäsenvaltioissa hyväksyä. Lähes semmoisenaan voi tulla tiukennuksia jäsenvaltioittaa, mutta että koko sen lain tai sen asetuksen ajatus on, että Euroopassa pitäisi olla samanlaiset säännöt joka maassa. Ja nyt selkeästi Suomen säännökset tällä hetkellä on olennaisesti tiukempia kuin muualla. Eli tällä hetkellä en tekisi, et varmaan olekaan tekemässä, mutta et kenenkään ei kannata tehdä mitään hätäisiä päätöksiä, vaan ottaa rauhassa, mitä tulee pitämään. Ja sitten valitettavasti tietenkin tutkijan kannalta niin se, että riippumatta mihin arkistoon hän on aineistoaan laittamassa, niin kun se tutkimus on tehty Suomessa suomalaisilla tutkittavilla, niin sitä koskee suomalainen lainsäädäntö. Että vaikka ulkomainen arkisto ottaisi vastaan, niin se
ei voi sitten olla kuitenkin lainvastainen. No joo, toki tiedostan tämän, ja, mutta tota, niin, mä en tiedä, voiko tällaista sanoa, mutta mä oon miettinyt, niin kun, että pitäisikö sit ottaa se riski, että siitä tulee itselle jotain seuraamuksia. On vaikea kuvitella, että ne olisi kovin merkittäviä. Se voisi olla ihan kiinnostava ennakkotapauskin sitten, että täytyy miettiä tarkkaan, että olenko niin kun halukas ja valmis ryhtymään tällaiseksi. Kokeilemaan niin kuin näitä rajoja itse. Ja onko etänä hiljaista? On ilmeisesti oikeastaan tuohon yleisempi kysymykseni olikin liittyy oikeastaan tähän näin, että kun siis teet selvästi avointa tietä aika niin kuin avointa tietä laajalla skaalalla. Mä oikeastaan mietin sitä, että voiko olla avoin vähemmän tyyliin, että riittääkö avoimuuteen se, että jossain internetin nurkassa on tuossa nyt on mun data ja jos se joku löytää, niin hyvä niin. Ja sitten ehkä tämä ääripäin, joka nyt vielä eteenpäin siitä, mitä äsken kuvailit, on se, että pitäisikö avoimen niin kuin tieteen nimissä olla valmis ottamaan tämän tyyppisiä riskejä, joita nyt tässä nyt puhuttiin tästä tietosuojapuolesta, mutta niin toki niitä voi olla muitakin henkilökohtaisia tai rahoituksellisia tai muuta tämän tyyppisiä. Niin on, kuinka paljon, minkälainen sitoutuminen siihen pitää olla, että on aidosti avoimen tieteen harrastaja? No, mä en niin kuin lähtisi tällä tavalla niin kuin määrittelemään, että kuka on niin kuin oikea, tai minkälaista on niin kuin oikea tai väärä avoimuus. Että se, mihin mä kannustan kaikkia, on tähän tämmöiseen niin kuin, open by default ajatteluun, koska siinä on kyse vain siitä niin kuin ajattelumallin muuttamisesta. Se käytännöllinen lopputulos voi olla niin kuin käytännössä aika lähellä sitä samaa, mitä se olisi ollut muutenkin, mutta lähinnä vaan niin kuin tekee niin kuin läpinäkyväksi ne perustelut itselleen ja muille. Että mun mielestä tässä, niin kuin mitä avoimuuteen tulee, niin ei ole mitään semmoista niin kuin one size fits all mallia. Mä itse niin kuin näen tämän avoimuuden en niinkään niin kuin itseisarvona, vaan mulle kyse on niin kuin laadukkaasta ja vastuullisesta tutkimuksen tekemisestä ennen kaikkea, että se avoimuus, niin sillä on niin kuin välinearvo. Että sit sitä, mitä mä niin kuin toivoisin, että se laajenisi, olisi vaan niin kuin se niin kuin pohdinta ja asioiden perusteleminen. Olen mielelläni tuosta aivan samaa mieltä, ja minulla on sellainen käsitys ihan siltä taustalta, mitä me ollaan tietoarkistossa selvitetty, niin myös tutkittavilla usein on tämä sama näkökanta, joka nyt ehkä sotii sitten tätä tietosuojajuttua vastaan, että jos he kerran jotain ovat sanoneet, niin kun heiltä on kysytty, että saako tätä jakaa laajemmin, ajatus sanoo, että on totta kai, että kyllähän nyt on sen vaivan nähnyt, että olen tästä asiasta mielipiteeni ilmassut, ja sinällään on vaan parempi, että se tulee monta kertaa käytetyksi, että tietenkin täytyy muistaa, että täytyy varautua siihen, että kenties joku ajattelee asiasta toisin tai tulee toisiin aatoksiin ja pitää jollain lailla olla mahdollista kenties poistaa sitten joku havainto sieltä joukosta tai joku haastattelujoukosta. Tähän voi tulla tuota vaatimuskin siihen suuntaan, mutta niin, kyllä usein tämä lähtee myös tutkittavista tämä näkökulma mun mielestä juuri näin. Joo ja ehdottomasti siitä mäkään en halua enkä aio tinkiä, että kyllä se, niin kuin, se pitää olla ehdoton ja selkeä se tutkittavan suostumus ennen kuin mä lähden mitään julkaisemaan. Siitä pidän kiinni.